Ensimmäinen asia, jonka muistan kuulleeni kristillistä sielunhoitoa käsittelevillä oppitunneilla, liittyi sielunhoitajan vastuuseen. Opettajamme sanoi, ettei vastuullinen sielunhoitaja anna koskaan katteettomia lupauksia. Kukaan ei voi olla aina käytettävissä. Kukaan ei voi auttaa kaikissa ongelmissa. Ei siis kukaan meistä kuolevaisista ihmisistä, jotka olemme aikaan, paikkaan ja ymmärryksemme rajoituksiin sidottuja. Rajallisuudestamme huolimatta voimme tehdä kuitenkin jotakin. Voimme kuunnella lähimmäistämme hetken aikaa. Voimme kulkea kappaleen matkaa hänen rinnallaan vaikeassa ja raskaassa tilanteessa. Ja kaikkein tärkeintä, voimme rukoilla silloin, kun lähimmäisemme ei edes jaksa uskoa ja toivoa. Silloin me voimme lukea Raamatun sanasta Jumalan hyviä armolupauksia. Voimme osoittaa Jeesuksen Kristuksen suuntaan ja ammentaa tästä ehtymättömästä lähteestä elävää vettä janoisen juotavaksi.